Hello. Today I'm going to unbox my shopping bag. Tänään on unboxing päivä, eli minkälaisen kauppakassin minä täytin halpahallissa, Haapaveden halpahallissa. Okay, first one. Vitamin water. There's zinc and E vitamin E for the skin. Good. Elikkä tätä mä suosin näitä vitamiinipitoisia kivennäisvesiä, koska niistä on jotain hyötyäkin, eikä niissä ole kauheasti sokeria. Onko tässä ollenkaan? On siinä sokeria, mutta sitten mä yleensä juon semmosia, missä ei ole sokeria. Tässä nyt on, näissä novelleissa taitaa olla. Then here is juice, which including calcium. Kefilusmehua, erittäin hyvää mahalle, vatsalle. Tämä ananasporkkana on paras näistä kefilusmehuista mun mielestä. Then here is laundry washing liquid. Halpaa pyykinpesunestettä. Halpahallin logokin siinä. Mutta suomalaista. Finish. That is finished. And then laundry concentrate, perfumed concentrate laundry. Parfymoitua konforttia, siis huuhteluainetta. En osaa unohtaa, mitä se on suomeksi. Then there is soap, liquid soap. Nestesaippua, mikä tässä on tuo granaatti omeen tupoksu tai tuskin se sitä sisältä kuitenkaan. Tämä tuoksu kuitenkin on. Then I had face water. Kasvovettä lumenen, onkohan tää suomalaista? Vai tekeekö se? On. Espoo. Finland, Finnish. This lumene. Big company in Finland. Kyllä ne tietysti saattaa tehdä sitä jossakin muuallakin. Mutta tässä kyllä lukee, että suomi. No en mä tiedä, missä ne valmistaa. On siinä Suomen lippu. Joo, suomalaista. Ice water. Two tapes. Tape. Kaksi teippirullaa. Tarvitsen niitä tämmöisiä erinäisiä pakkaamisia. Oh, and then there is food to birds. Mixed seeds to birds. Outside birds. Tässä on sitten siemensiä linnuille. Kauraa, auringonkukan siemeniä ja siinä maapähkinäkin. Rouhittua maapähkinää. Then here is also the birds. Poles which are including fat and seeds and peanuts. I'm not sure, but maybe. Talipalloja linnuille. Kuusi kappaletta. Bread.
Fazer. That is also a very big company in Finland. Suomalaista Fazerin leipää. Suomen lippu sinnekin. Mahtava alennus, vaikka ihan tuoretta. Then I have face cream. Kasvovoidetta. En viitti näyttää minkä merkistä. Joku tunnista. Tuon merkin kyllä tuosta logon. handkerchiefs. Nenäliina ja onks tääkin muuten? Valmistaja. Onhan siinä Suomen lippu. Finnish also this Serra. What's the company? Metsä. Metsä tissue. And then there is this pink sugar for biscuits. Sitten tämmöistä piparien keksien päälle tämmöistä sokerikuorrutetta, mikä on vaaleanpunaista. Ja then I have this cleaning, what is it? For cleaning. Sieniliina. Mä käytän aina näitä keittiössä, nämä on ihan tosi hyviä. Mä en oikeastaan muita ostakaan kuin näitä. Sitten mä aina vaihdan, kun ne alkaa olla vielä viimattavia. Sitten oliks muuta? Ai niin. And sad. Hetki. Salaatti, talvisalaatti. Sitten oli alennuksessa. Nää on ihan hyviä. Hyvä. Suomalaiset Finnish salad. Yes, and all these were 42 euros. Eli kaikki nämä teki 42 euroa 10 senttiä. 10 senttiä, että ei mitenkään hirveän kalliiksi tullut, mutta halpahallihan se toki. So, that was my shopping bag. Semmonen ostoskassi tällä kertaa. Moikka!